Kokosimme 101 aamulehden etusivua itsenäisen Suomen kunniaksi. Vanhin näistä etusivuista on vuodelta 1917 ja se painettiin aamulehden ensimmäisellä sähkökäyttöisellä rotaatiopainokoneella. Nykyään aamulehti painetaan Tampereen Sarankulmassa. Uusin painokone on oikea peto ja painaa 45 000 lehteä tunnissa. Pääset tarkastelemaan vuosien 1917–2017 aamulehden etusivuja klikkaamalla auki galleriasta haluamasi etusivun. Voit suurentaa tekstin lukukelpoiseksi koskettamalla avaamasi etusivua.